Moikka vaan kaikille! Tänään tulee viimeinen jakso tätä Let's Playtä. Ja tässä jaksossa on siis Adalinin valmistujaiset. Eli seuraava jakso, mikä tulee olemaan, niin se tulee olemaan sit uutta Let's Playtä, eli uudesta sarjasta. Eli tulee se uusi lisäri kasvutarinoita. Piti miettiä, mikä se suomenkielinen nimi oli. Niin sit alkaa se Let's Play ja me kuulkaa muutetaan Adalinilla pois täältä. Ihan vaan sen takia, koska nää voi tulla siis Lionel ja Aida, teettekö te kyläilee meille, niin se voi mun mielestä olla hauskaa. Täällä on ihan hirveän sotkunen lattia, niin kuin näkyy. Mä en nyt jotenkin jaksaisi ollenkaan imuroida, kun mä en tiedä, onko näille simuria ja mitään hajua. Mutta nyt on siis keskiviikko kello 9, eli mennään vaan nukkumaan. Viimeksi kun mä pelasin, niin taisi olla tyyli tiistai-aamu tai jotain, kun mä siis skippasin pikkasen. Ja mä kävin koulussa, siis näkyyköhän tässä nämä vanhat jutut. Kun mä pelasin siis, niin täällä tuli siis... missä se oli? Mä pelasin siis jonkun aikaa, mä pelasin niinku 2 tuntia sitten jo viimeksi, ja sit mä niinku suljin pelin. ei mitään meillä nyt tapahtuu. Lionel oli jossain uimassa, ja se meinasi jääty kuoliaaksi, mutta niin joo, ja sit meidän yksi se joku kana kuoli, se joku hedelmäkori kana. Sen takia toi viikatemies se bukittaa. Se jäi tähän seisoon, mä en tiedä miksi se lähe, se varmaan niinku vaan lagaa, mutta joo, ja sitten itse asiassa Aida, kun siis Adalina oli koulussa, sai 10, koska sillä oli erinomaisella toi. Tehän siis silleen, että sunnuntaina... Mitä te teette? What? Siis sunnuntaina on valmistujaiset, elikkä me voitaisiin itse asiassa testaa nyt sellaista juttua, kun se on ilmeisesti bugi, niin että kun Sim ikääntyy, niin sille jää nää finnit naamaan, niin mä yritän nyt täällä, että käytä, mä en tiedä, että onks toi silleen niinku, että auttaako toi, että tälle saattaa jäädä akne tälle mun Simille. Hei, nyt ihan oikeesti, voiko se mennä tähän, käytä vaikka tossa. Miksi koko ajan, kun mä oon menossa johonkin, niin kaikki kävelee eteen? Kävele tänne. Tää on ihan hirveän näköinen tää lattia. Mä oon varmaan pakko... Ei vitsi, mä en tiedä. Mä laitan ehkä asetuksisten pois, kun mä en jaksa, että täällä on pölyä. Pölyjärjestelmä pois. Pikasiivous tuli tosta. Siis hää? Eiks tota voi käyttää? Etteikö tää mukaan voinut ikinä käyttää tota hanaa? Laitetaanko tää kissavessa nyt? Laitetaan se tonne. Siis etteikö tää mukaan voinut tätä käyttää, tätä hanaa? Onko toi kissavessa aina ollut tossa edessä? Mä en tiedä. Mä yritän nyt käyttää mutta kun mä en muista, se on mun mielestä toi kasvojen puhdistusaine, ja mä en tiedä kuinka paljon sitä pitää käyttää, että se noi akne niin kun lähtisi, että sitä varmaan pitää monta päivää käyttää, mutta mä en tiedä ehitääks me. Mutta siis ideana on se, että mennään vielä torstaina, tai itse asiassa me skippaan yhden koulupäivän, mennään perjantai vielä vika kertaa kouluun, ja sit mä ikäännytän Simiin, ja sit ilmeisesti sunnuntai meillä pitäisi olla valmistujaisjuhlat. Eli yksi koulupäivä tullaan vielä viettää ja tällaista pientä perhe-elämää ja sitten me päästään tutustumaan siihen uuteen lisäriin. Eli mä en malta oottaa, meidän kissa on tuolla. Juttele, halutaanko me ottaa toi kissa asumaan sinne? Kertokaa, otaks mä meidän kissan mukaan vai jääkseen Aidalle ja Lionelille, koska mä en ole itse asiassa ihan varma. Tai itse asiassa kun tää video, eikö kyllä mä en ole vielä itse asiassa kuvannut, kun siis pese Adrian. Ai niin, sen lapsen pysty pestä tossa. Mut niin, mä siis saan sen lisärin kohta Earlyaksisin. Mä saan sen, milloin mä saan sen? Siis huomen illalla. Ja kun tää video tulee, niin eli torstai-illalla. Mut mä saan julkaista vasta maanantai-videoita illalla. Niin mä en nyt tiedä, mitä maanantai-videolla menee. Et kun tää video tulee nytten, niin mä en tiedä, tuleeks maanantai 16.00 videoa vai tuleeks maanantain illalla video. Se on vähän epäselvää vielä, että riippuu siitä, milloin asiakas hyväksyy sen mun videon, kun se eka kasvutarinoita juttu niin yhteistyössä EA:n kanssa oikeesti. Mä tekisin sen videon muutenkin, niin on jotenkin hauska sinänsä silleen, niin kun, että no hei, haluatko tehdä yhteistyötä silleen? Todellakin, koska mä muutenkin pelaisin sitä lisäriä, niin jotenkin hauska sinänsä, että saan pientä sponssia EA:lta, mutta niin niiden pitää luultavasti hyväksyä siis se mun video, niin mä en tiedä, voiko mä julkaista sitten vielä maanantai vai vasta 16 päivä vai mitä, mutta katsotaan mä infoon teille tarkemmin, tai näette sitten, kun alkaa tulla niitä videoita, mutta katsotaan. Pitäisikö meidän nyt vaan mennä nukkumaan vaikka väärä sänky, no ihan sama. Mennään nukkumaan hetkeksi. Itse asiassa sä et tehnyt niitä läksyjä, eli tehdään ne läksyt nyt 50%. Tehän läksyt, koska mä haluan saada elämäntapa. Lionel avasi ulkoilija. Oot sä muka ulkona? Missä sä oot? Ei vitsi, kun Lionelilla on tää joku ihan outo. Onneksi
mä en tiedä, niin kuin, että täällä on tällä hetkellä kivät, mutta täällä on kylmää, että kohta varmaan tulee taas, että jäätyy kuoliaaksi. Kattokaa nyt, tää on täällä niin kuin hyistä, sää kylmenee, Simit voi lämmitellä pukeutumalla kylmän sään vaatteisiin ja menemällä sisälle. Ja sit Lionel on vaan täällä uiskentelemassa. Mä en oikeesti taju, miksi se menee koko ajan uimaan tonne, kun tuolla on ihan niinku jäätikköä tyyliin. Tuu tänne kotiin, koska oikeesti mä laitoin se silloin, kun sillä tuli se ilmoitus, niin mä laitoin sen kylpyyn. Ja tää pelkää aavemaista ulvontaa. Ja miksi Sergio on taas täällä? Mä en taju, kun Sergio on koko ajan täällä meidän kotona. Oi voi, ja Sergio ei ikäänny. Aidasta on tullut jo vanhus, mutta Sergio ei vaan niinku ikäänny. Eiks mä ne läksyt? Mä ymmärrän, mihin se toiset läksyt katos, mutta eiks niin, että tää nyt vaan jatkaa näitä läksyjä? Koska vaikka täällä oli siis kahdet koulukirjat mun mielestä. Jäätyy kuolleeksi nyt ihan oikeesti. Ah, Lionel, missä oot? Oota. Oota ennen kuin kuolet, niin asut. Ja sit laitetaan tosta toi kylmän ilman asu. Mä en tajua, minkä takia sä oot jollain uikkareilla täällä. Joos, on kylmää. Sulla on ihan sika pitkä matka kotiin vielä. Missä me asutaan? Ei ainakaan tuolla, ei tuolla. Hetkone, missä me asutaan, Lionel? Voit sä kertoa mulle? Täällä suunnassa. Ai, täällä mäen päällä. Ihan hirveän pitkä matka oikeesti. No onneksi ei nyt luultavasti jäädy täällä kuoliaaksi. Eli mennään kylpyyn samankin tien, kun tullaan kotiin. Eli 75% läksyt on valmiina. Mä en nyt tiedä, että pitäisikö meidän mennä... Mä toivon, että sitten jos mä perjantai menen vielä kouluun, niin että sillä tulee sitten ne valmistujaisjuhlat niin kuin sunnuntai. Koska kelatkaa, kun mä joutuisin ottaa kokonaisen viikon, niin sitten jos tää jotenkin, tää peli ei tunnista sitä. Mä vähän kuumottelen siis sitä, mutta ehkä mä nyt skippaan tän yhden koulupäivän. Minun pitääkin mennä, no heippa. Toi juttelee tuolle pienelle, mikä Lexalle. Oi, ne molemmat tuli tänne. Mä en kestä. Mä nyt yritän siis tehdä sitä, että mä pesen ton naamaa sillä kasvojenpuhdistusaineella, jotta sille ei nyt jäisi toi akne. Mutta toisaalta mua ei kyllä haittaa, vaikka sille jäisi se, koska eiks kyllähän aikuisillakin voi olla akne. Ja jos sulla on ollut akne, niin ne arvethan nehän ei vaan katoa silleen niinku pois. Joten joo. Nyt mä voin käyttää taaskaan Elikkä mulla on tietysti, jos mä pesen tuon Adrianin, Adrian. Mä en nyt tiedä kumpana mä sanon sitä. Ei sillä nyt varmaan niin väliä ole. Ai siis peseekö se vaan tolleen? Mä kellasin, että se laittaisi sen tohon lavuaariin oikeesti, mutta se vaan niinku heiluttaa sitä tolleen. Joo, elikkä nyt syödään tästä ruokaa. Mitä sä olet tekemään? Marjajugurttijäädykettä. Okei, se vaikuttaa ihan hyvältä. Kello on 5, eikö sä tehdä sen? 5:30. Simit on kyllä niin tällaisia, että niillä ei ole mitään kunnon unirytmiä. Ne on kunnon aamuvirkkuja oikeesti. Oi voi, siitä niin. Ja sitten syöt sen. Elikkä otetaan toi nopeasti tosta noin naamaan. Mä en tiedä, pitäisikö meidän järjestää... No en mä tiedä, tarvitaanko me Adalinelle synttäreitä. Mutta ainakin siis kun Adalin ikääntyy, niin sitten on ne valmistujaisjuhlat. Että mä en tiedä, en mä välttämättä jaksa pitää synttäreitä. Mä oon niin sellainen ihminen, että mä en hirveästi vietä synttäreitä. Niin kuin Simsissä, enkä myöskään oikeassa elämässä omia synttäreitä. En jotenkin, en mä tiedä. Mä en vaan oikein ikinä ole pitänyt. Mä en muista viimeksi. Äiti on pitänyt mulle joskus. Ehkä sit kun täyttää 30, niin sit voi pitää synttärit, mutta täytän nyt 27. Oisitteko uskonut? Se tuntuu niin vanhalta, kun mä sanon, että mä oon 27. Näytäis mä 27-vuotiaalta, koska mun mielestä mä näytän nuoremmalta. Kaikki yleensä luulee, että mä oon jotain 15-vuotias. Mut joo, harjataan tosta noin hampaat. Me lähdetään tosta ihan kohta kouluun. Miksi ne on koko ajan kauhuissa? Ei niiden haave. Aave, oh my god, haavekoirien takia. Ja tonne, mä en malta odottaa, mä haluan jo päästä pelaamaan uutta lisäriä, koska siinä on uusi maailma. Mä haluaisin mennä jo pelaa sitä. Elikkä nyt vaan tässä kelaillaan vähän aikaa. Miksi täällä on tällaisia kuoppia? Mitä noi on? What? Mä en tiedä mitä noi on. Lähetä kaikki oppilaat yksin, elikkä yksin nyt vielä kerran. Mikä toikin on? Täällä on jotain ihan outoja juttuja. Eli kaikki lähtee yksin nyt kouluun ja mä nyt laitan täältä, että ahkerasti. Ja sitten tää muuten, tää viikotemiassa vieläkin täällä. Pitäisikö yrittää Anele? Aida kammoaa kuolemaa kovasti, ettei pysty Anella vaan armaa työtään tekevältä. Kuka on kuolemas? Ei kukaan ole kuolemas. Energian säästöpäivä. Ootko sä tosissas ja miksi toi raapii meidän jääkaappia? Eikö hetkonen, Aidahan osaa mä unohin jo tän. Loitsut suurherkkuistus, eli tehdään toi. Noin, siinä on, toi on kätevä. Aida voi tulla sit aina kylään meille ja tekee meidän lapsille ruokaa. Adrian, Aiden, Adam, Adalin, Aida. Kaikilla on niin samanlaiset nimet, sit on Lionel.
Mut joo, missä sä oot? Tuletko nyt ottaa sitä ruokaa? Mä en halua, että sua sentään viedään pois. Hei, annoit sä sen Lionelille? Mitä? Haloo, lähetä yksin. No sä voit syödä, Liona. Eikö mitä ihmettä täällä nyt tapahtuu? Okei, mä en tiedä. Laitetaan nyt tonne. Noin. Miksi tää on hyvin vihainen? Homma lähtee lapasesta. Laitetaan täältä niinku, että normaali, kun se on hirveen vihainen. Koska kelatkaa, kun Adalin kuolis sitten, kun se ikääntyy. Jos mä laitan ei mä halua laittaa laiskuttele. Normaali vaan. Eli hän sai nyt syötyä, eikö niin? Ja hän on erittäin väsynyt, eli mennään nukkumaan. Mä en itse asiassa tiedä, että mulla on 1, 2, 3, 4, 5. Sänkyy pitäisi olla 1, 2, 3, 4, 5. Eikö on meillä 5 sänkyy, kun joku just kysyi kommenteissa, että onko mulla kaikille sänky, niin onneksi jo on. Että kaikki pystyy nukkuu. Siis tää vaan kuolee koko ajan kaikki. Jonkun talouden jäsenen tuntema jänis on kuollut. Hyvästi villijänis. Mä en tiedä, mutta täällä vaan kuolee nää kaikki. Ruoki mansikki ja sitten puhdistetaan toi. Ja puhdistetaan toi ja ruokitaan toi. Hei, nyt se viikatemies on liikkunut ja se on tullut lukea kirjaa meidän kämppää. Miten sä edes näet lukee mitään, kun täällä on pimeetä ja mitä se lue? Ahmattipeli. Maailman lopun jälkeisen kaupungin luolayhteisöstä valitaan satunnaisesti 9 teiniä syömään itsensä täpötäyteen. Sitten heidän on vaaputtava kauheen kentällä ja taisteltava kuolemaan asti. Miksi? Koska tulevaisuus. Tää niin ahmattipeli, vähän niinku nälkäpeli. Siis tää lukee kuolemakirjaa. Aika niinku... Joo, eipä tässä mitään. Mennään syömään. Oliko tää tehnyt ne läksyt? Tehdään vielä vikan kerran noi läksyt, herätyys. Elikkä nopeasti tehdään vaan nää. Mä haluan nyt vaan sinne kouluun. Me voitais skippaa siihen kouluun vaan suoraan, kun musta tuntuu, että se ei mitään ihmeellistä tapahdu. Okei, me ollaan nyt hei koulussa viimeistä kertaa tässä Let's Playssä. Eli tää on tää meidän hieno Copperdalen koulu. Ja nyt täytyy mennä suoraan kuntoilemaan kuntoilulaitteella. Niin kuin aina. Nää alkaa aina siis. Mä oon jotenkin ehkä vähän silleen, tietteekö te, en mä tiedä. Nää alkaa nää tehtävät aina samalla lailla. Täällä aina lukee tää, että aamupäivän vapaa-ajan päättymiseen ja aina vapaa-päivän niinku, tai vapaa-päivä, siis vapaa-ajan. Miksi pitää niinku täällä kuntoilla? Miksi ei voi vaikka pelata tätä tai tai pelaa tietokoneella tai pelaa shakkiin? Täällä on hirveästi kaikkea, mitä voi tehdä, mutta sitten niin kuin, mitä pitää tehdä tehtävänä, niin kuntoille kuntoilulaitteella. Toivottavasti tämä nyt, niin kuin, joo, toi kelpas tohon. Sitten pitää vielä juosta kestävyysjuoksu. Ei herra jestas, tuli, että kuntoille juoksumatolla. Siis niin kuin, mä tiedän, mulla on veppi tossa edessä, niin mä voin lukea teille taas se bubalon nälkäne. No, joo, eli nytten loppu toi. Sitten tullaan vaan kuulkaa tänne yläkertaan, koska täällä kestää tällä tyypillä kävellä, niin kävellään ylös, eli mennään oppitunnille. Eli meillä on aina täällä toisessa luokassa. Mä en muista, pitikö jotenkin varata tää niinku luokka. Mä en ole ihan sata varma, mutta miksi me mennään takaa tänne istuu? Ihan tänne perälle vai? Häh? Mitä sä teet? Pelaa pingistä! Hei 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 hei! Osallistu kokeeseen! Nyt ihan oikeesti. Osallistu kokeeseen! Oh, wow. Siis tää tyyppi oli menossa pelaa pingistä tai jonkun kaa, kun heillä on koe. Nyt on hei viimeiset tällaiset, että sun täytyy yrittää tehdä nää niinku tälleen osoita ja naura. Ei opettajalle naureta. Onks mä ekaa kertaa koepäivänä täällä koulussa? Mä en ole ihan varma. Mutta nyt meillä on koe. Siellä on toi. Hän hymyilee, hän pohtii, en mä tiedä. Toi on siis meidän lapsen isä, jos joku nyt ei oo muka kattonut aikaisempia osia. Mulla tulee niin mieleen tästä, kun Tumme oli silleen, että minkä katsoa aikaisemmat osat, ethän sarjaakaan kato silleen, että skippaat vaan jaksoja, niin jos ette ole nähnyt, niin käykää ihmeessä katsoa. Mä en yhtään muista, kun mähän tein ton valmistujais, kun tässä on tää, missä tulee olemaan meidän valmistujaiset tuolla sisällä, niin mähän tein noi huoneet. Tällä hetkellä se on muuten tyhjänä tuolla tolleen, mutta sinne tulee se valmistujaissisustushomma. Mä en yhtään muista, miltä se näyttää, niin jotenkin tosi hauskaa. Voi ei. Toivottavasti sulla menee nyt hyvin. Elikkä vielä pari minuuttia koetta jäljellä. Elikkä tää sai luultavasti tehtyä ton. Sit pitää olla ystävällinen oppilaalle. Tämähän on helppoa. Laitetaan täältä vaan ja imarrellaan sitä. Elikkä pitää olla ystävällinen jollekin ja sen jälkeen pitää varmaan olla ystävällinen opettajalle. Tästä tulee samat tehtävät. Oho! En mä nyt tarkoittanut. No, eiks toi on nyt ihan ystävällinen teko? Mitä? Eiks toi ollut ystävällistä? Noni, ole ystävällinen koulun henkilökunnalle.
jos mä teen iloisen esittelyn tolle opettajalle, niin tota, eikö se ole ihan ystävällistä? Ei ollut ystävällistä. Okei, annetaan sinne ihmissuhdeneuvoja tässä tälleen terapeuttina. Elikkä hei, haluaisitko kuulla ihmissuhdeneuvoja? Oikeesti mä en kestä, kun mä en voi antaa tuolle pupalulle ruokaa, kun mä oon yrittänyt antaa sille. En voi antaa ruokaa. Pupalu ei ole juuri nyt tavoitettavissa. Mä en tiedä, mistä toi pupalu oikein on. Mut nyt on ruokatunti. Onks meidän tyypillä nälkä? Onhan meillä vähän. Eli jos mä laitan, että se tulee syömään myös. Elikkä mitä hän haluaa? Juustomakaroni. Toi on ihan hauska sinänsä painaa tosta, niin sit tää Sim saa itse päättää, mitä se haluaa syödä. Mutta tota, joo, toisiaan muuten nyt tota tortilla on käytetty kasvismakkara. Mä en yleensä oon ottanut tää Adelinille, niin hauskaa, että toisiaan samaa ruokaa. Mutta joo. Elikkä nyt tullaan tänne näin syömään, vai hetkon, sillä oli taskussa juustomakaronia. No siis joo, ainakin oot lähellä, kun sieltä kestää kävellä, meillä on vielä tunti ruokatuntia jäljellä. Voitais vaikka käydä tuossa vessassa, kun tässä ei mikään kiire ole. Oh my god. Perjantai on aina tällainen koepäivä näköjään, eli tullaan tähän näin taas tekemään koetta. Tää on niin random, kun tää aina vaihtaa paikkaa. Hei, teet sä sitä koetta vai lunttaat sen puhelimella? Mielenkiintoista. Kaikki on puhelimella. Kaikki vielä pänttää viimeisiä asioita. Hei, ruokatunti päättyy nyt. Nyt alkaa koe. Mihin sä oot menossa? Mihin sä oot taas menossa? Hei, miksi sä niin kun menit istua sinne taakse? Sit, hei, nyt nää on vierekkäin. Kattokaa nyt, toi vaan tekstailee. Tos joku otti joku kuvankin. Ottiinko se kuva jonkun toisen niin vastauksen? Mä en tiedä. Hyvin menee teillä kokeessa, kun käytätte kännykkää aina vähän väliin. Mun mielestä olisi kiva, jos tässä voisi luntata aina välillä, koska tota, jotenkin en mä tiedä, se olisi kiva, siis se oli kännykällä. Mutta niinku, esim. Toi opettaja reagoisi tohon jotenkin ja tälleen. Se olisi jotenkin hauskaa. Täällä muuten mä en edes tajunnut, että tää muuttuu. Tuossa lukee tommosia tiettyjä aikoja. 14.40. Onks meillä niinku 14.15.30 koe? Ei, mun mielestä me päästään tossa. Me päästään nyt koulusta. Sati kultaa. Okei, lukion koulupäivä. Eli nyt me tehdään siis silleen, että tota, ei itse asiassa lähdetä etuajasta. Eli kokeet on päättyneet, päivä oli rankkaa, kysymykset kiperiä, mutta lopulta urakka on ohi. Nopean toiminnan ansiosta kaikki kokeet on jo arvosteltu, tulokset valmiina, näin kaikki pärjäsivät. Adeli loisti kokeessaan, jes, hyvä, kuka meille soittaa? Mitä? Vaikuttavien arvosanojen ansiosta sinulla olisi kelpoisuus valmistua etuajassa? Joo! Tähän ei ikääntynyt edes vielä. Mitä? Mä en tiennyt, että tollanen on tullut. Siis oikeesti. Onnittelut. Adeli valmistui lukiosta etuajassa. Hän on osoittanut niin erinomaista menestystä opinnoissaan. Toi on kyllä niin kuin, että mä pari päivää kävin koulussa. Ja iltapäivätoiminnassa. Okei, no toisaalta se on käynyt siellä futiksessa ja cheerissä yömässä, että ansaitsi lukion päättötodistuksen jo teini-ikäisenä. Valmistuminen etuajassa tarkoittaa sitä, että hän voi halutessaan aloittaa työuransa aikaisemmin ja saada etumatkaa ammatillisessa kasvussaan. Mitä? Onks meillä nyt valmistujaiset sitten? Mä en itse asiassa nyt ole varma, miten ne valmistujaiset menee, koska mähän nyt haluaisin valmistumisjuhliin, että toivottavasti meillä nyt sitten on ne. Näeks mä täältä jostain kalenterista ne sunnuntaina ne pitäis olla? Nyt kun me valmistuttiin etuajassa, niin toivottavasti me nyt päästään sit valmistujaisiin. Mä en tiedä. Mutta me ollaan täällä koulussa vielä. Hei, nyt kun tää päättyy tää koulupäivä, voiko me tulla antaa teille nyt? Mä en voi antaa ruokaa, huolenpito vähissä. Siis mun käy niin sääliks näitä. Miksi tänkaan voi leikkiä, mut sitten toi vaan niinku seisoo tuolla. No ollaan esine. Sitä ei voi vaan niinku... Voiks mä ottaa tän mukaan mulle? En. Ihan outoa. Mut joo, täällä ollaan kuulkaa vielä koulussa. Mä en tiedä, miksi ei jää tänne istuskelemaan opettajan ja rehtorin kanssa. Eikö toi meidän rehtori? Niin toi Mei on Reksi. Mutta me ollaan vaan täällä ja ehkä me vaan mä en tiedä, täällä on itse asiassa kaikki nää vielä. Ehkä me tullaan tänne vielä hetkeksi hengailee. Intohimoinen suurelma tekemään. Elikkä hetkonen, hän voi valmistua etuajassa juttelemaan rehtorilla tai käyttämällä tietokonetta. Mehän tehtiin toi jo. Mutta mä haluaisin tietää, hän voi ilmoittautua yliopistoon teininä. Mä en tiedä, päättötodistus saatu. Adelin saa virallisen lukion päättötodistuksen postissa, kun hän hakee sen, se lisätään talouden tavaraluetteloon. Valmiiksi kehystettynä ja esittely valmiina. Mut mitä kun mä haluaisin viettää ne valmistajaisjuhlat? Se on niinku se, mitä mä oon tässä odottanut. Eiks mä oikeesti niinku, what? Ehkä me mennään nyt kotiin, niin mä voin siellä koton katsoa tietokoneella, että pystyykö me jotenkin
pitääkö mun järjestää ne vai niinku, what? Tai sitten mä mietin, että pitääkö tän olla aikuisena, mutta toisaalta jos mä valmistun etuajassa, kuka tää on? Miksi otit jonkun Leevi mukaan? Mä en tiedä. Mutta tota, katsotaan nyt täältä, jos mä menen tänne tietokoneelle. Ei täällä enää oo sitä niinku koululukiojuttuukaan, koska tää nyt niinku valmistui lukiosta. Siis mä oon nyt erittäin hämmentynyt. Tota, tule pitämään hauskaa joku cheer-juttu. Festivaalit. Perjantaina. Hei, okei, no mennään tonne. Nyt on urheilupäivä. Mä yritän nyt tässä jotain vielä, kun tiettekö me ollaan vielä täällä koulumaailmassa, niin käydään urheilupäivässä nyt. Mua vaan mietittää se, että eiks me niinku, mä haluun valmistujaisjuhliin. Niinku, kelatkaa jos mä pääsen edes sinne. What? Eiku, mä olin sinne takaisin kouluun, mut siis tota, sehän on siis täällä. Täällä ei hirveästi oo porukkaa, tämähän näyttää aina tältä samalta, mutta tota, tullaan tänne. Elikkä, stingitään nyt ensin. Se on ensimmäinen asia, mitä me tehdään, koska täällä on jotain festivaalituotteita. Niin laitetaan toi, ja sit laitetaan, aha! Jaa, voi kuinka kivaa. Ota selfie. No ehkä me otetaan sit selfie täällä näin. Toi myyjä vaan lähti pois. Cheerleader, Taru Jakanen. Missä tää on tää mun tyyppi? Tää on tota erittäin väsynyt. Tota, eiks täällä ollut näitä täytettyjen tarpeiden juomia sulla vielä? Me voidaan kato juoda tollana. Voi ei! Hymyile nyt. Tekohymy, kiitos. Tekohymy! Noin, toi on parempi. Pitääks mun ottaa vaakakuva? Miksi mä sun naama ihan jossain muualla? Noin, siinä näkyy joku tyyppi tuolla takana. Siinä on meidän hieno selfie. Apua tää lagittaa. Mä juon nyt tällaisen taikajuotavan täältä näin, että me voidaan viettää täällä aikaa. Noin, nyt tää on auki, eli tingitään. Mä yritin tinkiin, niin se oli silleen, joo äkkiä laitetaan tää kauppa kiinni, täältähän ei tingitä. Me saatiin just aidalta rahaa. Miksi et sä haluat tinkiä? Selaat tuotteita. Sitten pelirakentajapaita. Ostetaan tollanen. Eli täällä on tällaisia. Halutaanko me jotain? Mä en tiedä, sinänsä mä ostetaan kaksi tällaista, koska en mä tiedä, mä voin laittaa ne tän. En mä tiedä, haluus mä laittaa noit mihinkään. Otetaan varmuudeksi tollaset, koska tota, nyt kun tää koulu on niinku loppu, niin tää haluu vähän ottaa tällaisia tota, muistoja. Aa, ostiks mä niinku ton vai? Sitten siiripuku. Voinko mä ostaa sen myös? Eiku hetkonen. Vaihtaks tää mukaan? Mihin se laittone? Mä en tiedä. Tilaa ruokaa tai juomaa. Superruokapirtelö. What? Mitä noi on? Mä join sen täytettyjen tarpeiden juoman kyllä juuri, mutta tota, täytyyhän nyt tällaista tai maistaa. Ihan random. Joku on sotkenut ton jutun. Täällä ei ole mikään musiikki. En nyt tiedä hirveen niinku, kaikki vaan seisoo täällä. Ei tää niinku, joo. Tää oli tällainen, mitä mä muistelinkin. Nyt on kun perjantai, niin mennään vaan kotiin. Ja mä tallennan tän tässä välissä. Ja sitten katsotaan, jos me päästäis valmistujaisjuhliin. Täytyy lukea netistä, että miten se tehdään. Mitä tääkin on jäätymässä kuoliaaks? Siis mä yritän niinku skipata tähän silleen, tiettekö te. Niin nää vaan niinku... Mansikki on ollut onneton ja tää on jäätymässä kuoliaaksi ja niinku ei herra jestas, väärä nappi. Täältä nyt voisitko pukea päälle, vaihda asua, kylmän ilman asu päälle, kiitos. Noin, ja sitten kotiin. Mä en tajua. Oh, mitä? Draamalaama oli liian pitkän ilman ruokaa ja siivoista huomiota. Pitkän tuumailun jälkeen se on päättänyt lähteä etsimään onnea ja turvaa uudesta perheestä. Toivottaa perheelle hyvää jatkoa, ei ole enää koskaan palata. Siis just mä laitoin tää siivoot tonne ja sit meidän draamalaama vaan vietiin pois. Oh my god, no se on draamalaama. Mut siis kello on nyt ton verran lauantai-iltana, niin mä nyt tässä yritän odotella, että tulisi sunnuntai. Mä toivon niin paljon, että mä pääsen siihen valmistujaisjuhliin, että mä oon nyt tallennan vikan kerran pelin, ja jos tota, me ei päästä sinne juhliin, niin sit mä äkkiä ikäännytän siinä ja katon, että johtuuko se sit siitä. Mutta tota, mitä mä nyt oon lukenut, niin siitä ei pitäisi tota, niinku, että siitä pitäisi tulla vaan ilmoitus, koska se ei ole mun mielestä mikään, niinku, no mä voin täältä katsoa sosiaalinen tapahtuma, mutta mun mielestä se ei ole mikään tollanenkaan, että se vaan on tuolla valmiina sitten. Joo, ei tuolla lue mitään, että sen pitäisi niinku tulla nyt sunnuntaina, kun tää on valmistunut, mutta mä en tiedä, tuleeko toivottavasti. Moi Lionel, Markus Holoppa pyysi minua treffeille, pitäisikö minun suostua? Itse asiassa laitetaan Anna mennä, koska eiks ton tota, eiks Lilo on elossa, mut Luoria on kuollut, niin mä olin alussa järkyttynyt silleen, että apua, että ei todellakaan, Luoria on kuollut, niin totta kai Lily voi tota elää omaa elämäänsä, mut siis parin tunnin päästä...
Nyt siitä on tullut vanhus! Sirki on yhtäkkiä vanhus! Ja silti se on täällä meillä. Mut niin, parin tunnin päästä pitäisi päästä muka valmistujaisiin. Siitä ei tullut mitään ilmoitusta. Elikkä mä nyt tässä odottelen, että tuleeko siitä edes mitään ilmoitusta vai ei. Onko toi nyt vaan, että jos sä valmistut etuajassa, niin se on voi voi. Mutta kattokaa nyt, kello on nyt 6. Joo, ei mitään ole tapahtunut. Eli mä nyt testaan, että mä meen sinne kouluun katsomaan, että onko siellä valmistujaisjuhlat. On täällä valmistujaiset. No mä pääsin tänne. Laitas pauselle. Tervetuloa Kopperdalle lukion valmistujaisiin. Tilaisuudessa juhlitaan opintomenestystä, joten voitte onnitella toisianne ja muistella hetkiä lukioajan varrelta. Näin ennen seremonian alkua on hyvä aikaa seurustella. Okei. Pitäisikö meidän pukea joku tietysti asu päälle sille, että meillä on joku vähän hienompi asu? Mä en tiedä, onko täällä mitään. Täällä on tää asu vaikka. Laitetaan nyt toi päälle. Tää on meidän valmistujaisasu, eli tällainen. Oi, ihanan näköinen. Eli tullaan tänne. Ja oh my god, hitsi! Miten mä saan valmistujaisasun? Priimus, valmistu. Mut mähän on myös. Mulle ei lue tos mitään. Miksi mä en saa tollaista asua päälle? Miksi teillä on tollaiset valmistujaislakit ja asut? Mäkin haluun tollasen. Mut niin, nämä kaikki tyypit, ketä täällä siis on, niin rehtori. Toi rehtori on muuten raskaana. Mä taisin sanoa sille, että tehkää vaan vauva jossain vaiheessa, kun se soitti. Mut niin, nämä kaikki on siis tällä hetkellä nuoria aikuisia. Elikkä ne oli teinejä meidän koulussa, nyt nämä on nuoria aikuisia, joka on ihan superhauskaa. Mä en ymmärrä vaan, että miksi mulla ei ole tollaista asua, koska mulla on niinku tää mun normiasu päällä. Että eikö tää niinku tunnista tää peli? Mä en tiedä. Mutta mä voin tulla onnittelemaan varmaan näitä. Eli iloinen esittely. Mä en ikinä jutella tolle tyypille edes. Laitetaan täältä ystävällinen. Nyt kaikki menee tänne. Siis onks mä kuokkimassa täällä? What? Valmistujaiset. Priimuksen puhe alkaa. Okei. Istutukaa kuuntelemaan vuosikurssin parhaiten suorituneen oppilaan puhetta. Enkö mä pääse sisään? Mä oon täällä mukana, mutta en kuitenkaan. Mulla ei ole niinku tota lakkia. Lakkia ollenkaan päässä. Mä oon niinku valmistujaisjuhlissa ilman tota lakkia ja kaikkea. Tää nyt pukittaa, että mä nyt oon valmistujaisjuhlissa, mutta ei täällä hirveästi kyllä valmistumisessa oo porukkaa. Aika vähän kyllä oikeesti. Todistusten jakoseremonia. Odota, että Simisi kutsutaan tai lähetään hänet hakemaan todistus. Muista etsiä juhlakuva. Mä en tiedä, niin kuin, että voiks mä odota, että hänet kutsutaan. Jee! Hei! Juttele Simin Pirkon kanssa. Onko se tulos hakee? Ei. Tolle annetaan todistus. Mäkin haluun tolleen todistuksen. Kun mun luki jotain, että se lähetetään postissa. Ai, koska mä etukäteen valmistuin. Toi tyyli oksentaa täällä, kun se on raskaana. Hieno asu sulla. Siis, miten mä voin mennä hakemaan mun todistuksen? Tää pukaa ihan huolella. Valmistujaiset, ota diplomi. No niin, mennään hakemaan diplomi. Siis mulla ei tällä hetkellä oo tällä tyypillä niinku asuu. Mikä noilla kaikilla muilla on, mutta... Voi, me saadaan diplomi! Yes! Me saatiin se. Mut meille ei mua häiritse, kun mäkin haluaisin, että mulla olisi tollanen itse asiassa. Oisko mun pitänyt mennä tänne tekemään se asu itse? Hei, täällä on ainakin tää lakki. Mä saan sen tälle päähän. Tossa! Mä nyt laitan tälle nää päälle. Laitan tälle sukkikset, se ei oo seivannut tän jalkakarvoja, niin laitetaan sukkikset. Sit laitetaan noi kengät vielä, mä en tykkää noista, niin en mä tiedä, laitetaan vaan joku tollanen. Nyt meillä on toi asu. Noin, kattokaa, no niin. Jee, nythän on onnellinen. Sullakin on tää valmistujaisjuttu. Voinko mä hakea uudestaan diplomi? Voinko? Esittele diplomia. What? Mä voin esitellä jollekin diplomia. Mä yritin tolle esitellä. Voinko mä esitellä näille? Jos mä menen täältä, esittele diplomia. What? Mä voin esitellä sitä. Miksi tää on surullinen? Katso, mä sain tällaisen. Wow. Tyyppi on vaan kännykällä. Siellä haetaan todistuksia. Mä en tiedä miksi, mutta mun tyyppi ei niinku hakenut, että mä menin vaan ottaa joku diplomin. Mut varmaan koska meille lähetettiin se jo. Tuo ei mennyt ottaa sitä, mutta sitten se lähti pois. Sä näytät siltä, että sä et nauti tästä. Eiku okei. Hän tulee kyllä, okei. Tässä on sinun todistus. Kiitos. Mä en varmaan saa tuota todistusta. Vai tullaanko meidät niinku... Pyydä nyt meijätkin vielä. Me haettiin diplomi.
Mä haluan nyt katsoa, että saadaan me todistusta. Täällä tulee nää kaikki. Tää on oikeesti hauska. Kaikille jaetaan yksitellen todistukset ja kätellään. Niin se meni meilläkin yläasteella ainakin. Ja ammikseskin taisi mennä. Yhtään muista. Mut mua häiritsee yksi asia, että minkä takia Sergio ei oo... Ei Sergio. Apua, ei Sergio, vaan mikä sen Michael? Tän niinku, se pitäisi olla täällä. Se ei oo täällä, mua häiritsee, koska se, mä olisin halunnut, että sekin ikääntyy nuoreksi aikuiseksi automaattisesti, mutta se ei oo täällä. Tapahtuma päättyy pian, onnittelut valmistuneella, jatkakaa samaan malliin ja antakaa kaikille aiheutta ylpeyteen. Kiva, mutta minkä takia mä en saa tota niinku, todistusta tolleen samanlailla? Mä voin vaan esitellä mun diplomia. Okei, mä en tiedä, mutta mennään ottaa täältä nytten tota, ota selfie. Mennään ottaa meille selfie vielä, kun meillä on tää hattu päässä. Oi, ihana tausta tässä. Noin, noin. Sitten vaihdetaan asentoa. Voi, ihana tyyppi. Vitsi, kun tästä saisi itsekin otettua pikkukuvan, mä haluaisin niinku tällaisen. Jee, saatiin vähän kuvia muistoksi tosta, noin. Elikkä, oliks nää valmistajat tässä? Siinä oli silleen, että valmistajat päättyy pian. Mä en tiedä, heittääks nää mitään hattuja vai niinku, oliks se vaan siinä. Se tulee kai siinä, että nää heittää hatut niin yliopistossa, vai? Tää nyt haluu vaan jutella näiden kanssa hyvästellä. Kiitos kaikille ja moikka. Okei, kaikki vaan lähtee. Oikeesti. Ja sä menet heittää jotain ruokaa jonnekin roskikseen. Sillä välin, kun sä tuut tänne takaisin, niin täällä on kaikki hävinnyt, paitsi yksi tyyppi. Okei. Okay. No mut hei, tässä jaksossa Odalin valmistu koulusta. Sit seuraava jakso, mikä tulee Let's Playtä, niin se tulee olemaan sitten niin kuin kasvutarinoita Let's Play. Eli alkaa alusta toi numerointi. Eli tässä oli tää teinielämä, koulusta valmistuttiin, ja en tiedä, haluatteko te, että Adalin menee yliopistoon siinä kasvutarinoita lisärissä, mä en tiedä, katsotaan sitä jossain vaiheessa, mutta mä toivon, että piditte tästä koko Let's Playstä, muista heittää hei peukut pystyyn tälle videolle, kerro ihmeessä, mitä mieltä sä oot ollut tästä, ja joo, mun mielestä oli jotenkin tosi hauskaa, ei sinänsä hauskaa, kun täällä on ollut näitä teiniraskauksia, niin nyt tulee tollanen niin kuin family pack, perhepack, niin sitä voi silleen hyvin silleen siirtyä tästä. Siihen jatkaa sitten sitä Let's Playtä. Me nähdään ensi videossa, toivottavasti piditte videosta. Moi moi!